Litvinin koulunimikkeen ansiosta olemme tosi suosittu yhteistyökumppani. Minulle tulee viikoittain, usein jopa päivittäin erilaisia kyselyitä yhteistyöstä. Ensinnäkin Redu on ollut mukana Etvinin toiminnassa alusta alkaen. Nimikkeen saaminen on arvostettu tunnustus hyvin tehdystä työstä. Se on erinomainen referenssi hyvästä ja laadukkaasta toiminnasta, joka edesauttaa turvalliseen verkostoitumiseen. Tunnustukset tekevät näkyväksi myös talon sisällä sen, että meillä on osaamista, mahdollisuuksia ja työkaluja hyödyntää entistä enemmän ja laajemmin myös kansainvälisiä ja virtuaalisia oppimisympäristöjä. Kaikki tämä toiminta, kansainvälinen toiminta, Erasmus ja eTwinning, niin ehkä tuntuu semmoiselta, että se on jotain vaikeaa tai saavuttamatonta tai kaukaista, mutta kyllä melkein jos menee eTwinningiin ja kirjautuu sinne ja siellä vähän aikaa seikkailee tai kyselee, niin todennäköisesti joku ottaa yhteyttä, että hei, että lähtisitkö mukaan. He, jotka on saanut tämän nimikkeen, on nostaneet positiivisena asiana esille on se, että on käyty läpi kaikki se, mitä siellä tehdään. Et kerrankin tavallaan näkee sen, että näin paljon me tehdään tätä. Et meillä on mahtavia juttuja täällä meidän koulussa. eTwinningin koulutunnustus on tunnustus siitä, että ollaan tehty jotakin asioita hyvin, mutta se ei tarkoita sitä, että me voidaan tähän nyt vaan tyytyä, vaan meidän pitää määrätietoisesti kehittää meidän omaa toimintaa yhä eteenpäin.